tällä sekellä. Milläs mielin lähdet matkaan? Ihan positiivisia mielillä. Rauhakseltaan lähdetään ajan. Katsoa miten koira jaksaa. Lähdetään vaan ajaa läpi. Puhdasta suoritusta jos onnistuu. Kyllä koirilla on kilometrejä. Mutta vähän nyt on ollut jäiset kelit. Niin vähän muutamalla koiralla on ollut ontumisia. Että silleen, vähän on niin kuin kysymysmerkki, että miten kestää juosta. Mutta sen näkee sitten. Kyllä treeni on kyllä alla. Että pitäisi jaksaa juosta. Että ei ole siitä.